Joo, täällä on keissi nyt semmonen, että Suomi ei tule tänä aamujäälle, että se skipataan tänään täysin. Ja se on varmaan syynä se, että on finaalipäivä, ollaan pitkä viikkoja takana ja H-hetki on enää niin kuin käsillä tässä, niin nyt ladataan kaikki sitten siihen, kun kiekko tippuu illalla jäähän. Ei tuhlata energiaa. Tässä vaan tapetaan aikaa ja käytiin vähän venyttelemaan ja alkumassa paikkoja, mutta säästellään energioita ja tankataan päivä ja meidän pienet päiväunet tuohon ja sitten löytää jäähä ja homma. No kyllähän tässä on virtaa kaikilla, että aika hieno päivä jääkiekolle ja Suomelle, että päästään tonne pelaamaan finaaleissa, että hei, tämmöstä on aikaisemmin tapahtunut ja aika harvoin pääsee tämmöistä kokemaan, niin kyllä tämä on ihan ainutlaatuinen juttu, että rennolla mieli ja lähdetään nauttimaan tästä hetkestä. Mikäs sen parempi paikka kuin täällä kotikaupungissa niin sanotusti pelata finaaleja, että aika huikeilla fiiliksi lähdetään kohti illan matsia. Niin kuinka iso juttu tämä sulle henkilökohtaisesti ja joukkueelle on? No kyllähän tämä nyt on iso juttu, että Tampere kumminkin saa Suomen kiekkokaupunki, että onhan tää hieno homma pelata täällä finaaleja ja kumminkin paljon tuttuja katsomossa kanssa illalla ja kyllähän se olisi sellainen kruunun jalokivi tohon noin hoitaa voitto tänään. Näsin ne olla valloitus Leijonilta enää sen yhden askeleen päässä, mutta vain toiselle tietysti. Niin, oikeastaan sitä samaa sapluunaa tullaan vaihdosta toiseen näkemään ja turnauksesta toiseen ja sitä kautta niin Suomi ansaitsee olla finaalissa. Se ei ole missään nimessä kellekään yllätys, että Suomi on siellä. Että ehdottomasti ollut tässä turnauksessa sellainen niin sanottu. Mutta me ollaan kuitenkin yritetty olla, pysyä positiivisena ja mä oon yrittänyt johtaa tätä laivaa ihan nykysysteemeillä, miten mä oon tuonut vähän erilaista, että me ei niin jäädä kiinni noihin virheisiin ja negatiivisiin juttuihin, vaan semmoisella positiivisella energialla menty, niin kuin eilisenkin pelin jälkeen mentiin, niin toivotaan nyt, että sillä saa vähän valmennusrauhaa ja uskoa siihen, että näinkin voidaan onnistua. Veikkaan, että näiden viikkojen aikana moni ala-asteen musiikin opettaja on saattanut hämmästyä. Esikuvat aiheuttavat ihailua ja ylpeyttä. Ylpeys syntyy perinteestä ja identiteetistä. Katsokaa näitä veijareita. He kuiva harjoittelevat etäisyyksiä optimaaliseen mailan metsästykseen. Nykyjoukkueessa on pelaajia, jotka saivat ensimmäiset puumailansa joulupukilta, kun Kloopenin ikimuistoinen kulta sinkosi jääkiekon Suomessa uudelle tasolle. Muutos suureksi on tapahtunut vaivihkaa, etenkin viimeisen 30 vuoden aikana. Suomen jääkiekkomaajoukkue teki tänään Prahan MM-kisoissa historiaa selviytymällä pelaamaan MM-mitalista. Pitää siis palata modernin jääkiekon alkuun. Vuoteen 1992, jolloin pudotuspelit tulivat mukaan MM-kisoihin. Leijonista on kasvanut 30 vuoden aikana suurin, kaunein ja seuratuin. Tässä historiallista kotikisakultaa jahtavassa joukkueessa yhdistyy yhdessä persoonassa koko tuo moderni historia. GM Jere Lehtinen aloitti maajoukkueuransa juuri 1992. Lehtinen on siis nähnyt omin silmin koko kehityksen ensin pelaajana ja sittemmin monissa muissa rooleissa. Hän on yksi myyttisen Tupu-Hupu-Lupu-ketjun alkuperäisjäsenistä. Tupu-Hupu-Lupu-ketju nousi legendaksi Lillehammerin talvikisoissa. Miten se menikään? Kuka oli Tupu, kuka Hupu ja niin edelleen? Eiköhän se Hupu nyt tästä puutu, kun keskellä on. Nuorena tultiin siihen ja pelattiin vähän siihen aikaan erilaista kiekkoa kuin moni muu. Myyttiset ketjut tai hahmot tarvitaan luomaan syväperimä voittamisesta. Laman loppu 1995 on monille yhtä kuin Lehtinen Koivu Peltonen -ketju. Eräs 3-vuotiaana Kloopenin kultaa pihapeleissään matkinut poika
sai ohjeita peliuralleen Raipe Helmiseltä Vierumäen kesäleirillä. Samassa kopissa istui myös Joel Armia. Seuraava postimerkin arvoinen sankari tuli tuosta kopista. En mä tiedä, mitä se pitäisi sanoa. Mä oon myynyt Suomen kansanmestaruus ja mä oon niin onnellinen, kun mä saan olla mukana tämmöisessä. Ja näin uusi startup-ajan sankari, ihmepoika, hämmästytti kaikki jopa Ilkikurisen ovelalla kikallaan vuonna 2011. Uutta aikaa todistivat paikan päällä myyttiset sankarihahmot. 10 vuotta myöhemmin Granlund kuljettaa perinnettä tässäkin joukkueessa. Leijonataruston yksi myyttisimmistä sankareista on Mörkö, joka joukkueen sisällä tunnetaan Stretchinä. Ei ole niin nuori, mutta antaa sen uskon niin kuin sit sille osalle pelaajista, ketkä ei välttämättä ole nuorena ollut niin hyviä tai ei ole käynyt jotain maajoukkuepolkua läpi, niin sieltä tulee ja se on niin kuin sit vahvuus, että tuo sitä niin kuin Suomen kiekon identiteettiä ja vahvuutta tavallaan sitten tulevaisuutta ajatellen. 3 persoonaa sitoo yhteen Leijonien taruston. Kaikki hyvin erilaisia tarinoita, mutta maineikkaan veljenpoikien ketjun laituri löytää yhdistävän tekijän. No joo, aika mielenkiintoinen ja eri lähtökohdista, mutta kaikki periaatteessa on kuitenkin halu voittaa pelaajia. Tämän tarinan alussa näytimme kuvan, missä GM istuu keskelle. Oikealla puolella on MG. Vasemmalla kenties se seuraava myyttinen mies. Kapteeni Filppulalla on mahdollisuus nousta tänään legendaariseen 3 kullan kerhoon. No totta kai se olisi niin hieno asia, en mä sitä kiellä, mutta se olisi vain semmoinen yksittäinen lisäbonus, että pääsisi tämmöiseen kerhoon, mutta ei se ole missään nimessä niin se päällimmäinen ajatus, että kyllä se on niin näiden jätkien kanssa, se olisi hieno voittaa. Tyylikäs kapteeni ajattelee ensin joukkuetta. Esikuvat opettavat ihailijoitaan. Hyvä tarttuu ja lopulta kaikki uskaltavat laulaa, pelata, tehdä virheitä ja myös voittaa. Leijonuus lienee uskallusta sen jaloimmassa muodossa. Esimerkiksi ruvetaanko tekemään match-upia, rupeatko sen kenttä pelaa Kanada ykköskenttää vastaan, joka on ollut aika tulessa nämä viime ottelut ja muuta, mutta viimeisen päälle sellainen eri keepperi liima siellä puolustuksessa. Hyökkäistä voidaan poimia Teemu Hartikainen tähän kohtaan. Edustaa vähän tätä fyysisempää osastoa Leijonaryhmässä. Maalitili avaamatta, mutta lisäarvoa hän joukkueelle tuo. Millä tavalla parhaiten juuri tänään Kanadaa vastaan? Edelleen omilla vahvuuksilla, että vahvaa kiekollista pelaamista, pystyy suojaamaan kiekkoa, rakentaa paineen alla peliä, kun suojaa kiekkoa. Tarvii niin kuin tämä ykkösketju niin saada niitä pitkiä hyökkäyksiä ja niin kuin maalin ympäristössä, niin Härski on parhaimmillaan. Maali ei ole tullut, mutta mun mielestä pelannut todella vahvan turnauksen ja mä toivon, että hän on säästänyt ne maalin parini tähän tärkeimmälle hetkelle ja tänään verkko heilahtaa. Kapteeni Valtteri Filppula, hänellä mahdollisuus siirtyä. Filppula tässä tilanteessa on, häneltä sitä voittamisen kykyä ja kokemusta löytyy. No hän on nimenomaan, oli oikeastaan koko NHL-uransa voittavassa ympäristössä. Ensin Detroitissa sai sieltä hyvän mallin Datsukilta, Lidströmiltä ja näiltä kumppaneilta, että mitä se vaatii tämä pelaaminen huipputasolla ja mitä nimenomaan vaatii olla voittavassa joukkueessa isossa roolissa. Sitä kautta sitten Tampa Bayhin ja samanlainen rooli ja nyt Euroopassa, niin on hienoa niin kuin nähdä tollainen kaveri maajoukkueen kapteenina ja nimenomaan mahdollisuus päästä. Näillä pelaajilla yhtään perhosia vatsassa. No on joo, hyvällä tavalla. Kyllähän tämä on hieno juttu ja ei mitään, kaikki on nyt tehty, valmistauduttu hyvin ja pelit mennyt hyvin tähän mennessä, niin toivottavasti saadaan vielä paras irti tänään. Mitäs joukkueen kapteenina, löytyykö sulta povitaskusta jokin kirjoitettu puhe joukkueelle vai? Ei löydy, että kyllä ei tässä tarvitse enää mitään erityistä tehdä, että samalla lailla mennään, kun ollaan mennyt tähänkin asti ja mä luulen, että hyvä tulee. Niin, tärkeimmät asiat tietty kaukalossa. Miten Kanadaa vastaan kuuluu pelata tai hioa sitä teidän peliä? No mun mielestä ei meidän tarvi hirveästi muuttaa mitä ollaan pelattu tähän mennessä. Et kyllä meidän on pakko puolustaa hyvin ja sitä kautta sitten toivottavasti saadaan tarvittavat paikat. Et tiedetään kuitenkin, niillä on hyvin liikkuva joukkue ja paljon taitoa, niin varmaan tulee semmoisia hetkiä, että pitää puolustaa tosi tiiviisti ja toivottavasti sitä kautta sitten saadaan luotu hyviä omia paikkoja.
finaaleita hallinneet, mutta kyllä Kanadakin joukkueesta löytyy pelaajia, joilla on kalapelkoja maksettavana. Hyvää äitienpäivän iltaa tulosruudusta. Toivottavasti Suomen jääkiekkomaajoukkue tekee tästä äitienpäivästä ikimuistoisen kaatamalla Kanadan MM-kisojen finaalissa. Eipä tehnyt. Luke Robitaille viimeisteli ratkaisevan rankkarin, ja kun Mika Nieminen epäonnistui, Leijonien ensimmäinen MM-kulta meni sivusuun. Vuosi 1994 on jo lähes muinaishistoria, mutta onko seuraavasta kohtaamisesta muistikuvia? Mikä 2007? En kyllä. Täytyy kyllä sanoa, että ei ole. Että valitettavasti ei ole. Että huono muisti. Virkistetään muistia. Rick Nash upotti Leijonat, vaikka Pekka Saravo roikkui selässä. Entä jos pikakelataan vuoteen 2016, jälleen Moskovaan? Taisi olla kotikaupungissa Turussa, jossa ei katso kavereiden kanssa. Sen muista hyvin kyllä. Eikö se ollut, kun se 1-0 vai mitä, ja toinen tyhjiin vai miten. Tiukka matsi, ja McDavidisen taisi tehdä sen maali sinne. Muistan, kirvelävä tappio taisi tulla silloin, että se oli kyllä. No, se oli sellainen, mutta tänään kirkastetaan. Ehkä niin, mutta myös vuosi sitten tuli tukkaan. Välissä kuitenkin on kultainen 2019. Se on kirvelevä muisto muutamalle kanadalaiselle, jotka ovat nytkin mukana. Heillä on takaisinmaksun aika. Absolutely, yeah. You're bang on for sure. I think they're a good team and they played really well. They played us really well in that tournament in 2019, so we got a chance for redemption on their home turf, so we'll see what we can do with it. They defended well. They're a team that defend well. Every year, no matter which players are there, no matter what kind of team they have, they always defend well. They play well with five guys. Goalies make the big saves, and they don't give you much. I mean, you look at the tournament, every game's a one-goal game, so it's going to be tight. We know that they're not going to give us much, and we're going to have to fight for every inch out there. Onhan se semmoinen ultimaattinen vastus, että on kyllä hieno lähteä katsoa, miten tänään käy. Kyllä molemmat joukkueet varmasti tietää, mitä odottaa. 38-vuotiaalla Filppulalla on mahdollisuus nousta harvinaiseen kolmen kullan klubin kerhoon ensimmäisenä suomalaisena. Aiemmin lähimpänä tätä on ollut Leijonien nykyinen GM Jere Lehtinen, jolta jäi uupumaan vain olympiakulta. Tosin sekin oli todella lähellä. Oli se hieno ja tosiaan niin kuin meillä ei ole ketään siellä, niin kyllä se kuuluisi olla ja nyt tosiaan se tulisi ja varsinkin Valle tyyppiselle pelaajalle on ollut niin kuin iso osa tässä parikymmentä vuotta jo Suomen jääkiekkoa ja nyt saisi sen ja saataisiin se ohi kanssa tästä ja sitten tulevaisuudessa vielä enemmän niitä kolme mestaruuden miehiä. 3 mestaruuden voittaminen on harvinaista. Filppula olisi vasta koko kiekkohistorian 30. pelaaja, joka tähän pystyy. Filppulan lisäksi 10 suomalaispelaajalla on mahdollisuus kirjoittaa tänään nimensä historian kirjoihin tupla maailmanmestareina. Huikeita mahdollisuuksia ja hienoja. Ja totta kai sitä toivoa sydämen kyllyydestä, että voitetaan ja näille kavereille tosiaan tulee tupla ja sitten Vallelle tripla. Että se olisi tosi hienoa ja makeeta. Katsotaan pelin jälkeen, missä mennään ja toivotaan, että saa juhlia myös sitä.